Sä on nimittäin reenattu tuolla Kalevan kanssa. Mikä kuulitko? Mä voisin ottaa tyttären ja kääntää johonkin muu. Mene nyt pois sen kamerasta. No, mene nyt muu. Mä aloitetaan lähis miestyön vaan. Se karjalainen löyti se kuusio, 8 mm kuusio tuolla. Mitä se on siellä äsken auki? Kai Lindström, warming up. Sisähomma. In English it means that indoor business.